Sit mäkään haluan vaan ottaa revanssin sitä vastaan, jos se pysähtyy johonkin, että me saadaan se kiinni vielä. Joku haastoi meidät sotaan. No niin. Upland. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3:n pariin. Mun nimi on Kroni. Ja me pelataan Chief Mieluksena. Ja me ollaan Nylandin chiefi. Nylandi on täällä aika iso alue meillä. Meillä olisi 3 mahdollista targettia ympärillä. Olisi tää Suomi, Pielinen ja sit Käkisalmeen voisi kyllä vähän sorkkimas jossain vaiheessa. Mielus on vähän alakuloinen mies, mutta muuten ihan mukava taistelija. Hyvä marshalskilli ja Aslaukki on hänen vaimonsa. Meillä on poika, lallihämäläinen meidän Eer, joka on tällä hetkellä betrouettu 11-vuotiaisen Dada Dvinokkiin. Ja Dadahan on Giant. Joten saa nähdä, minkälaisia poikia Lalli tulee saamaan. Mä myös huomasin, että Lalli on näköjään biseksuaali, että se pelaa kaikkiin suuntiin. Mulla on myös 2 muuta poikaa, jotka on tällä hetkellä vähän niinku ongelmallisia, kun ne saattaa viedä meiltä vähän ländiin, ellei me saa tehtyä high siftomia nopeasti tolle meidän Lallille. Joten eiköhän jatketa tästä sit eteenpäin. Noni. Ihan ekana mä meinasin käydä vähän tienaa fyffee. Nostaa kaikki armeijat tuolta, tsekata, että täällä on kaikki kunnossa. Mielittyy. Eikö se ole naisen nimi ja tää on kuitenkin ihan miehen näköinen kaveri? Mielittyy, kyllä. Heteroseksuaali. Pelkuri. Joo. No, mikäs siinä? Nuori Pihla on täällä. Se on mun lääkäri ja papitar. Reidi päälle, ettei käy vahinkoa taas. Mitäs täältä? Nää tappelee keskenään. Karelia vastaa Käkisalmia. Tuolla joku kaveri juoksentelee. Saatiin uusi perkki. Kurkataan se samalla. Pitäisikö meidän sit lähteä ottaa tuota Treattia tuolta Overseer-puusta? Vai Stalwart Leader, mikä on tässä Personal Combat Skilliä. Katsotaas mikä tää Kallantti oli. Tää olisi kyllä aika hyvä tota meidän... Kyllä me varmaan lähdetään tänne sittenkin. Saadaan vähän tuota Personal Combatia kans ylöspäin, niin... Ei kuolla niin todennäköisesti, jos ollaan tuo rintamalla tappelussa ja... Ei käy köpelösti Suomelle, tai Nylandihan me vielä ollaan, niin Nylandille. Nyt reiditään tästä Mustasaari, Pietarsaari ainakin tänne Ouluun asti. Saadaan vähän rahaa. Toivon mukaan tulee eventti, niin saadaan vielä enemmän rahaa. Rahaa ei ole pahitteeksi. Noi, sieltä tuli heti, saatiin 100 jalan poikavangiksi. Siitä saa hyvät lunnasrahat. 10 olisi valmis maksamaan pojastaa. Oho. Mä otan ehkä favori, toi 10 on sen verran pienemmän rahaa. Hän suostui siihen ja... Taas saatiin Laurin poika ja perillinen Urho. Ja hänen poika Ihanti. Ei meillä huonosti mene tässä reidimisessä. Meillä on aika hyvä tää meidän todennäköisyys vangita näitä kavereita täällä reidiessä. Pitäisköhän meidän käydä sit vähän katto. Oho, meillähän on täällä helkatisti porukkaa. Ketäs kaikkee täällä nyt oikein on? Urho of Pietarsaari. No se oli toi äsken. Oliks tää nyt se Eer? Sun Eiri on Urho of Pietarsaari. Siitä pitäis saa ainakin hyvät rahat. 50. No otetaanhan me 50. Ja Ihanti. No pitää ottaa ensin. Kukas tää kaveri on? Sio Siiftes Tuulitarof Pielinen Arvo. 10 tai favori.
Voisi ottaa hänellekin favorin. Ei hän suostukaan siihen. Unimportant courtier, se on no, ihmekö se. Kukas tää on? Saahan tästä weak hookki hänellä, no ihan sama. Vähemmän suita ruokittavana täällä sellissä, niin... Katsotaas, negotiate release. Voisin rekruittaa hänet. Hänelle ei ole kyllä mitään erityistä. Otetaan weak hookki. No ei. Antaa kaveri häippästä. Random kaveri. Sama juttu, tääkään ei ole kovin tärkeä kaveri, niin... Painoa pois, hitto mä en kattonut, oliks tää hyvä, no ei se ollut hyvä. Ei missattu mitään. Grifting siis tai Mielos of Nylandi. Urho on palannut, mites sitten... Ihanti. 10 tai favori. Mennään favorilla, kun tää kuitenkin siiftää, niin sitä voi olla hyötyä tulevaisuudessa. Ja hän miettii vieläkin tarjosta. No niin, meillä on huukki häneekin. Joo, meillä on huukki häneenkin ja nyt, vaan, nyt on sellit tyhjänä ja ei mene turhaa rahaa heidän ruokkimiseen. Niin se on ihan positiivista. Käyväs hakee vielä täältä vähän rahaa. Tarvitaan vähän rahaa, meinaamme. Mä aion ottaa tota väkisin sen High Siefdomin tuolta... Mikäs sen nimi nyt? Ihalalta. Maksaa 250, niin meillä on nyt aika hyvä rahatilanne sen suhteen. Saahan meinaa 300 prestikeä siitä, mitä voidaan käyttää myöhemmin ostaakseen asioita, niin... Ihan hyvä, ihan hyvä. Koittakaahan nyt. Tää on tää Oulussa hyvä vortti, niin menee vähän pitempään. Vai mitä? Ne sieketti sitä ja mä luulin, että se oli mun vitu reidiminen. No ei voi mitään. Käydään vielä kitkasta hakee rahaa sitten ja... High Chief tai Kaleva voitti Tuureen vastaan kitkan valloituksen. Asia selvä. Mitäs täällä on Oulu-armeija, ne on tuolla nyt. Täällä pyörii paljon porukkaa. Tuollakin on rahaa, me voitais tehdä semmonen pien lenkki täältä. Se on Kareliaa ja mikä siellä on sotilastilanne. Ei siellä hirveesti oo. Saatiin taas Half-Sisteri. Chief tämän Rekon puolisisar saatiin sieltä. Katsotaas, 10 olisi valmis maksamaan hänestä. Otetaan sinnekin favorit. Meillä on favorit vähän joka puolella, niin me voidaan vähän käyttää niitäkin apuna sitten. Sitten jos joudutaan neuvottelemaan jostain asioista. Hän oli 4-vuotias, että hän on nyt tyytyväinen, kun mä lähetin siskon kotiin. 4-vuotias poju. Nö, 6-vuotias, korjaan. Sori. Mennäs tonne ja sit lähetään kotia. Koti on viemään saali sen, kun kuollaan tai joudutaan hyökätyksi. Ois sen oloa menettää kuitenkin 45 plus 15, niin 60 kolikkoa tässä niinku heti. Suomi sai huonosti hallittu populaatio 5 vuodeksi. Popular opinion miinus 40%, ja se on sen takia, kun Stuartti on paska. Ja Stuartti sattuu olemaan mun oma poika. Ja hän on kuitenkin 10. Ei, nyt ei mene hyvin lallilla. Olis meillä kortissa ketä parempaa? Ei ole, ei. Pistetään peli pois pausalta, niin päästään joskus kotiokki. Marssikaahan sieltä. Sai High Chieftain Tuure voitti High Chieftain Ahmaa vastaan Kakisalmen claimissa. Eli ei saanut Kakisalmi lisää maata itselleen. Ne yritti Sortavalan ottaa. Sortavalan ottaa itselleen, mutta ei onnistunut siinä.
Täällä menetetään porukka. Mikäs täällä on? Supply limit 1600. Miksi me menetetään? Ah, nyt se hävisi sieltä. Mielenkiintoista. Täällä on paljon porukkaa meikäläisen mailla. Painukas hittoa. Millä luvalla työ marssitte meikäläisen ländil, hei? Pitäis pyytää tota, mikä se oli EU-nelosessa toi military accessi, hei. Jos kertaa haluatte hengalla meikäläisen maalla. Kohta ollaan Sysmas, sit voi ja disbandaa armia, saahan rahat. Voi ja ostaa se title tolta Ihalalta. No niin, saatiin 60 kolikkoa, 60 prestikeä. Naapuri Jarl Börn voitti Jarl Halfdanin. Ne tappeli Eardom of Hamsfirestä. No niin. Naapurit sen kun sotii ja myö mennään täältä sitten tämmöisellä erikoistaktiikalla. Nyt lyö tyhjää. Täältähän se löytyy. You can usurp. Noi. You are now mighty high chieftain of Finland. Ja meillä jää vielä vähän rahaakin siitä. Nyt saadaan plus yksi prestige per kuukausi, kun äsken oltiin vielä negatiivisella. Piti nyt katsoa, että meneekö nyt mulla tää high chiefdomi. Joo, se menee Lallille. Lalli saa high chiefdomi. Duchy of Savo. Niin se on Duchy of Savon perillinen. Mut kun ei ole olemassa Duchy of Savoa vielä. Savon Duchy ei ole luotu. Miten hän voi olla perillinen siihen? En ymmärrä. En omarra. No mitäs nyt? Mitäs nyt, hei? Ketä vasta me lähdetään sotimaan? Kolmokory. Conquest of the Chiefdom of Onega. Sitten me mennään tappelemaan tätä kaveria vastaan. Se on hänen naapuri. No, ei kai se auta kun mennä. Raise me armies, raise me armies, let's go boys. Lähetäs vähän jelppaan meidän tulevaa appiukkoa, tai siis Lallin tulevaa appiukkoa. Pitähän meidän pitää jättiläistytön isä tyytyväisenä. Eihän tästä muuten tuu mitään. Se läks karkuu saman tien. No heippa hei. Meinaat sä niinku, sä kiersit, että se ei oo konfliktiin, niin merta pitkisit sinne. No niin, täältä tulee yks täkki sit sua kohti, että on valmiina. 1000 sotilasta marssii kohti. Mister... Mikä sun nimi oli? Kolmokory. Commander Aleksanteri. Noni. Käyväks myö vähän tappele Aleksanteria vastaan. Katsotaan kummalla on paremmat jätkät. Todennäköinen voitto. Me ollaan puolustaa taikametsässä. Meillä on parempi commanderi, enemmän sotilaita, parempi quality, enemmän menat arms, eli palkkasotilaita. Niin. Lähtihän se karkuun. Kerkeekin vielä. Meillä on tossa vielä joenylitys. Siis järvi, se kyllä näyttää enemmän joelta kuin järveltä, mutta miten vaan. No se jäi tonne, katsotaan saaks me nyt se kiinni. Nyt sen ei pitäisi päästä karkuun, se puolustaa, mutta mulla on vieläkin kaikki paremmin. Ei pitäisi olla vaikutusta, käyväs rökittää kaveri. 15 oli eka rolli, 22, eikö siis tuo advantage. Lallimeimat, rovavundet karppaa. No niin, ne otti turpaa. Mihin työ nyt olette menossa? Mitä siinä tapahtui? Otis mä mukaan turpaa vai mitä siinä? Nyt mä en tiedä mitä tapahtui. Katsotaas.
Hannu sai 11 tappoa, 7 tappoa. Armas tappo ton kaverin. Vai painoinko mä sit vahingossa oikealle hiirelle, me lähettiin niinku retreattiin kesken tappelu. No pitää katsoa, kun editoi video, että mitä hettoa siinä tapahtui. Sori nyt vaan siellä, hei mä vähän mokasin. Romance Skeme Poweri saltas täällä 30 pinnaa, Skin Poweri 30 pinnaa, Romance Skeme Success Sense 30 pinnaa, Elope 30 pinnaa, Knight Effectille 75 pinnaa, eikä me ota se. Käyköhän nyt rekruuppaa siellä kotipaikalla, niin katsotaan sitten. Uusi yritys, pojat, hei. No se menee, kato tuolta heti kostamaan. Käy kostaa mun häviö, hyvä, hyvä. Merkantti lähettää mulle näytteeksi siemeniä. Kasvien siemeniä, jotka ovat hyväksi terveydelle ja mielelle. Minun täytyy myöntää, että mulla ei ole kovin paljon kokemusta kasvien hoitamisessa, mutta kuinka vaikeaa se voi oikeasti olla? Minä käytän näitä perustaakseni oman privaattipuutarhan. Meillä on 15% chanssi saada herpalistreitti. Antaa intrigue and learningia molempiin plus 2 ja disease resistance ja medium boosti. 54%, että projekti epäonnistuu, mutta me opitaan paljon. Me saatais learningia plus 1 tai sit 29%, ettei tapahdu mitään. No kokeillas. No me saatiin se learningi kuitenkin sieltä. Ei huono, ei huono. Siftes lemmikki of Pielinen was taken prisoner by High Siftain Baevi. Okei, eli meidän tuttava on joutunut vangiksi. No oli uusi yritys. Suomen pojat tulee uudestaan yrittämään. Pistäis vähän vauhti, niin päästään perille. Mä en nyt oikein ymmärrä, ne molemmat niinku hävis taas tossa. Nyt ne jahtaa toinen toista. Naapuri Siitan Ahma voitti Hurmetoivi vastaan Käkisalmen Conquest of Void. Body. No mennäänpä siekettämään sitten vähän, koska meistä ei ollut iloa tossa tappelussa. Se kyllä pieksi aika pirun kovaa. Hyvä, ettei ottanut taas turpiin tuolta. Tuutteko työnnet mun kimppu? Ei kun työ väättä sinne. Mikäs vitun superäijä siellä oikein on, kuulkaas? No sieketetään tää. Sit mäkään haluan vaan ottaa revanssin sitä vastaan, jos se pysähtyy johonkin, että me saadaan se kiinni vielä. Joku haastoi meidät sotaan. No niin. Upland. Siitähän tästä alkaa hauskanpito nyt, hei. Sit lähetään kotiin. Koti on vauhilla. Myös saatiin 75 prestigeä. Ja nyt me pyydetään sitten appi ukko apuu. Sieltä tulee Uplandin pojat. Nyt äkkiä kotiokkaverit. Elkää menkö vettä pitkin, menkää marssia. Meillä nyt kestää hetki päästä kotia. Hyvä appi. Tuleva Lallin appiukko liittyy sotaan. Ne menee heti siikettämään meidän main kaupunkia, pääkaupunkia. Mennään suoraan sinne. Osa minun hallituksen jäsenistä pitävät teidän työtään heidän oikeutena veren kautta tai koska ovat niin vaikutusvaltaisia. Kuinka väärässä he ovat? Minä vaadin tuloksia ja silti minä olen pettynyt. Pitkän päivän jälkeen, kun valitan minun vaimolleni Aslaukille, hän keskeyttää minut. Marshal Hannu voisi hyötyä tästä. Marshal Hannu saa Studying Marshalia, saa 2 Marshalia plus 1 Learning ja 15 Opinion.
Tai sama juttu Spymasterille tai sit mun nuorille. No näistä kaikkein huonoin on tää Rova. Toisen Rova on aika vanha mies. Mieli tuo 16. Pistää Spymaster sittenkin, koska tuo... Ikinä en tiedä milloin tuo Rova kuolla kupsahtaa. Vanha mies kuitenkin. Koittakaa nyt marssia sinne kotiin, se siikettää kohta meidän Turun sieltä. Menkää puolustamaan kotia, hyvät ihmiset. Kyllä kerkee siekettää se perkele. Vaimo on vangittu vielä kaiken hyvän lisäksi. Turku menetettiin. Onks Stuart tulos sieltä? Mennään tonne. Käydään nyt eka ihan kimppuu. 50-50 chanssi, mutta mä oletan, että mun lalli... No niin, ne meni naimisiin. Eli Tada Dvinokki tuli täyteen ikää. Pistääs muuten peliä vähän hitaammalle nyt. Mä oletan, että tuo vahvistaa mut sit tähän tappeluun. No nyt se lähti karkuun, perskele. Saahaks me se kiinni? Ei taida keretä. Noni, menkää, menkää, menkää. Piru vie. No otetaan Turku takasi. Mitä sä nyt siellä merellä pyörit, tuu auttamaan, hyvä ihminen. Pyörit siellä, kun ei olisi mitään järkeä päivässä. Noni. Menkää nyt se Turkuun. Kyllä kestää tää marssiminen. Ne menee Messukylään. Me siekitetään Turku takaisin. Sitten vois kyllä siekittää niitte pääkaupungin. No nyt en voi mitään reidereille. Tää on vähän tärkeempi homma nyt. Pistää vähän vauhtia lisää. Ne menee Hämeenlinnaan. Vai meneekö Porvooseen? Hämeenlinnaan meni. No hyvä, siekettää tää. Sit mennään sinne puolustamaan. Sit katsotaan, jos saatais Ahvenanmaa. Sit katsotaan. Mitäs nyt? Leevi on tullut täysi-ikäiseksi. Ja Leevistä on tullut... erinomainen, diplomaattinen henkilö. Selvä, kurkataas vähän. Elikkä Leevi Hämäläinen on ujo. Vähän semmonen, joka osaa vaihtaa mieltä useasti ja... vaikea niinku arvata, mitä hän seuraavaksi tekee, ja sen lisäksi hän syö paljon. Hän on erittäin tommonen niinku ahne. Ruoka-ahne. Hän on myös karismaattinen neuvottelija. Neljä dip... Mitä hittoa? Hän on diplomatia... Diplomaatti, jonka diplomatiakyky on 4. 10 Marshall, 1 Steward, 8 Intrigue, 8 Learningia plus 6 Prowess. Meidän pitäisi löytää vaimokin hälle vielä. Mitäs täällä olisi tarjolla? Chiefdom of Tartu. Tai sitten, missä Tartu oli? Se oli täällä. Se olisi kyllä ihan ok. Mikäs sä oot? Forgiving, paranoidi ja sadistinen. Estonian kova diplomatiakyky 7457. Sulla on ollut mies, joka kuoli. Aa. Onks sun lapsi? Sulla on lapsi. En mä sit ehkä. En mä sit. No, katsotaan tää sota-aikaa. Mietitään sit noit parituksia. Sen sellaisia. Meillä on tärkeämpääkin tekemistä nyt. Kun miettii Leevin tulevaa morsianta. Koittakaas, pistääs vähän vauhtia nyt, kun ei nuo näköjään tee mitään. Niin saahan tää sieke... No niin, nyt ne lähti liikkeelle. Lähetään samaan suuntaan, ne menee tonne. Me mennään Ahvenanmaalle. Niillä on tupla armeija.
Mennään tonne. Yritetään estää, että ne pääse vahvistamaan toisiaan. Vittu kun nää kerkiää karkuu koko ajan. No nyt meidän pitäis saada sut kiinni. Siitähän minäkin. Noni, se lyötiin kokonaan, ne kuoli niin nopeasti. Nää yritti siekettää uudestaan. Saatiin Fate-leveli, hyvä, menkää siikettämään, mä jahtaan tätä kaveria. Teet jotain hyödyllistä, herra. No et sit voi tehdä sitä. Tuure voitti ahmaa vastaan taas. Saatiin Captain Drydenis of Riders of the Coast vangiksi. Käyväs ottaa Ahvenanmaa nyt haltuun. Pysy nyt siellä. Äläkä tule pois sieltä. Ihme kaveri kyllä tuo. Me ollaan väärässä. Ahvenanmaalla väärässä paikassa. Tuolla reiditään kovasti perskele, kun meillä on sota käynnissä täällä. Sota käynnissä ja reidiivät vielä. Aika törkiää toimintaa. Tää kaveri hyppii ees taas täällä. Meetkö vaikka hakkaamaan sen tuonne Porvooseen? Mitä siellä siinä seisot? Oi ai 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 ai, en tiedä mitä sanois tän pelin tekoälystä. Varsinkin tästä älypuolesta. Nyt se vaan niinku seisoo tossa tekemättä mitään. Eikä joutuu tekemään kaikki työt täällä. Se olisi voinut hyökätä tonne tai ajaa noita karkuun tai tehdä jotain, niin se vaan seisoo töröttää tossa keskellä mehtää. No niin, meillä on 100% täältä. Enforce demand. You keep the contested, eli me saadaan pitää meidän title, koska me voitettiin. Se maksaa 33. Mä saan 150 prestikeä ja mun ällyt saa 75. Enforce demands. Noi. So be it. Saatiin myös hänen tytär ja Eeri vangiksi, eli perillinen. Sit katsotaan, onks meillä ketään täällä nyt vankilassa. Saahaks me susta mitään? Me saadaan viis... Ei me saada mitään. Saahan me Weak Hookki siihen, no. Hän ei suostu. No, antaa se olla vankilassa sit hetki vielä. Dispendätään noia. Pitäisikö meidän lakata, lopettaa tähän tältä erää sit ja palataan taas ensi kerralla ja jatketaan tästä. Meillä on aika hyvin tässä nyt mahdollisia kohteita ympärillä. Meillä on tuo Messukylä voitais ottaa lopullisesti haltuun. Pielinen, Viipuri. Ketäs vastaan nää tappelee täällä? Tuolta on karhu siellä, joo. No se ei haittaa meitä. Mut jees, palataan ensi kerran. Muistakaa tykkää ja subscribea, jos tykkäätte mun videoista. Ja Kroni kiittää ja kuittaa. Moro!